Mitä kymppitalojen toiminnassa on tapahtunut liki 10 vuoden aikana? Kymppitalot on perustettu vuonna 2000 ja vuonna 2008 kehitettiin tällainen runkorakenneuudistus, mikä nyt tänä päivänä on tuonut meille tänne Valkeakosken asuntomessuille tämän aurinkotuuli kohteen 18, josta on pystytty nyt sitten rakentamaan passiivikohde. Millainen on talojenne energiankäyttö? Nyt varsinkin tässä A-plus-rakenteessa energiankäyttö on todella pientä. Ensinnäkin tämä kuuluu A-energiatehokkuusryhmään. Vaatimustaso A-ryhmään on 150 ja tässä meidän Valkeakosken messutalossa tämä luku on 108. Eli puhutaan erittäin energiataloudellisesta talosta. Mikä on Futura? Futura on kotimainen, erittäin tehokas lämmön talteenottojärjestelmä. Futura valmistetaan Siikaisissa ja olemme Puutalokympissä valinneet Futuran yhteistyökumppaniksemme sen loistavien ominaisuuksien takia. Futuran perusperiaate on lämmön talteenotto. Eli kaikki energia, mitä tuolla talossa syntyy, niin asukkaista kuin kodinkoneista ynnä muista tietokoneista, niin se syntyvä lämpö talteen otetaan, johdetaan lämpimään veteen. Tästä lämpimästä vetestä pystytään nauttimaan joko suihkun muodossa tai sitten vaihtoehtoisesti, kun se ohjataan pesutilan lattioihin, keittiön lattioihin ja sitä kautta taas uudelleen luovutetaan se lämpö asunnon sisätiloihin ja Futura talteen ottaa sen lämmön uudelleen ja luovuttaa sen siihen lämpimään käyttöveteen. Ja täten energian kulutus on minimaalinen.